No niin, moi vaan kaikille ja tervetuloa Jakin näperysnurkkaan. Tänään vähän erilaista videota ja tämä mun video liittyy vähän niin kuin askarteluun. Ja jos kaikki muistavat lapsuudestaan paperilennokit, niin nyt korva tarkkana, nyt tulee nimittäin oikein mahtava vinkki kaikille pienille näpertelijöille. Eli tarvitaan mukaan vain A4. Thank you.
No niin, testi heitto onnistui ihan hyvin. Lenti suoraan tonne vesilammikkoon, mikä löytyy tuolta noin. Ja kone on entinen ja joutuu varmaan tekemään uuden. Eli pitemättä puhetta, niin en muuta kuin tilatkaa mun kanava. Jakki 78 ja palataan taas uusien paperilennykkien pariin. Ei muuta kuin.